Jesaja 9:11. Kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren valkeuden. Minua itseäni on pidemmän aikaa puhutellut yksi sana ja jotenkin koskettanut oikein erikoisesti. Tuo sana on vienyt minut uudelleen ja uudelleen joulun sanoman äärelle, sinne Betlehemin yöhön. Meidän pojan 2-vuotias Aaron poika tapailee muutamia sanoja. Ja sanan, jonka hän on ensimmäisten joukossa oppinut, on sana tähti. Silmät loistaen hän heläyttää tuon tuostakin sanan, tähti. Ja jotenkin hänellä on myös taito löytää tähtiä. Betlehemin taivaalle oli syttynyt kirkas tähti. Maailman vapahtaja, pelastajamme, oli syntynyt. Tuo kirkas tähti johdatti Itämaan tietä ja Jeesuksen luokse. Sinne halpaan, vaatimattomaan majaan, eläinten talliin, koska hänellä ei ollut muualla sijaa. Mutta siellä loisti kirkas valo. Häikäisevä kirkkaus yllätti myös paimenet yön pimeydessä. Mutta enkeli sanoi paimenille, älkää peljätkö, teille on tänään syntynyt vapahtaja, Kristus Herra. Tänäänkin pimeyden keskellä meille sanotaan, älkää peljätkö. Sillä lapsi on syntynyt meille, poika on annettu meille. Hän kantaa valtaa harteillaan. Hänen nimensä on ihmeellinen neuvontuoja, väkevä Jumala, iankaikkinen Isä, rauhan ruhtinas. Me Jeesuksen omat olemme valon lapsia. Kirkkaus asuu meissä. Filippiläiskirje 2:15 ja 16. Te loistatte kuin tähdet taivaalla, kun pidätte esillä elämän sanaa. Sillä evankeliumi, se on ilosanoma, se on paras sanoma, mitä me voidaan kertoa. Me voimme valaista pimeässä kulkevan matkaa ja johdattaa hänet vapahtajamme Jeesuksen luokse. Pieni Aaron poika opetti mummia jälleen kerran. Nosta katseesi ylöspäin. Näet valon. Sillä valo voittaa kaiken pimeyden. Rukoillaan. Kiitos rakas vapahtaja, että sinä tulit tänne. Pimeyden keskelle, vaatimattomiin oloihin. Mutta sinä tulit, että meillä olisi elämä. Sinä täytit Isän tahdon. Sinä voitit kuoleman vallat. Ja tänään me saadaan kertoa, Jeesus, sinä elät. Sinussa meillä on tulevaisuus ja toivo. Ja sinussa me olemme valon lapsia. Kiitos, että siunaat jokaista kasvoisi edessä. Sinulla on jokaiselle hyvät ajatukset jokaista kohtaan tänäkin hetkenä. Isä, kiitos, että me saadaan kohottaa katseemme valoa kohden Jeesukseen. Aamen. Pieni liekki valon antaa.
pieni liekki ympärilleen, hiljaa hehkuu lämpöä. Pieni liekki meille kertoo, Jumala on lähellä. Pieni liekki viestin antaa, syntyi lapsi viaton. Pieni liekki syttyi sinne, missä Jeesus Kristus on. Pieni liekki pimeydessä, nyt voi olla jokainen. Pieni liekki, joka kantaa valon luokse kaikkien. Ja tapahtui niinä päivinä, että keisari Augustukselta kävi käsky, että kaikki maailma oli verolle pantava. Tämä verollepano oli ensimmäinen ja tapahtui Kyreniuksen ollessa Syyrian maaherrana. Ja kaikki menivät verolle pantaviksi kukin omaan kaupunkiinsa. Niin Joosefkin lähti Galileasta, Nasaretin kaupungista, ylös Juudeaan, Daavidin kaupunkiin, jonka nimi on Betlehem. Hän kun oli Daavidin huonetta ja sukua, verolle pantavaksi Marian kihlattunsa kanssa, joka oli raskaana. Niin tapahtui heidän siellä ollessaan, että Marian synnyttämisen aika tuli. Ja hän synnytti pojan, esikoisensa, ja kapaloi hänet ja pani hänet seimeen, koska heille ei ollut sijaa majatalossa. Keneltä sai tähden tuo katse pienokaisen? Kuka poisti synkehyden yöstä paimenten? Kuka solmi kruunun nyt sinun hiuksillesi? Viisat, kuka johti luokse rakkaan lapseni? Olet toisten kaltainen lapsi lupauksien. Tuotko lapseni nyt taivan maailmaan? Olet aarre sydänteen, miten sinut suojelen? Nyt taivan maailmaan.
taivaallinen, lempeyttä, rakkautta silmiin ihmisten. Sanat, jotka kuulin, ne unohdu ei koskaan, vaikka mitä tulkoon, niistä aina voima saan. Olet toisten kaltainen, lapsi lupauksien, tuotko lapseni nyt taivan maailmaan? Olet aarre sydänten, miten sinut suojelen, helmassani kanta itse taivasta kosaan. Keneltä sai tähden tuo katse piedokaisen? Betlehemin yllä loistaa tähti ikuinen. Ja sillä seudulla oli paimenia kedolla vartioimassa yöllä laumaansa. Niin heidän edessään seisoi Herran enkeli, ja Herran kirkkaus loisti heidän ympärillään, ja he peljästyivät suuresti. Mutta enkeli sanoi heille, älkää peljätkö, sillä katso, minä ilmoitan teille suuren ilon, joka on tuleva kaikelle kansalle. Teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja, joka on Kristus, Herra. Daavidin kaupungissa. Ja tämä on teille merkkinä, te löydätte lapsen kapaloituna ja seimessä makaamassa. Ja yhtäkkiä oli enkelien kanssa suuri joukko taivaallista sotaväkeä, ja he ylistivät Jumalaa ja sanoivat, kunnia Jumalalle korkeuksissa ja maassa rauha ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Ja kun enkelit olivat menneet paimenten luota taivaaseen, niin nämä puhuivat toisillensa. Menkäämme nyt Betlehemiin katsomaan sitä, mikä on tapahtunut ja minkä Herra meille ilmoitti. Ja he menivät kiiruhtain ja löysivät Marian ja Joosefin ja lapsen, joka makasi seimessä. Ja kun he tämän olivat nähneet, ilmoittivat he sen sanan, joka oli puhuttu heille tästä lapsesta. Ja kaikki, jotka sen kuulivat, ihmettelivät sitä, mitä paimenet heille puhuivat. Mutta Maria kätki kaikki nämä sanat ja tutkisteli niitä sydämessänsä. Ja paimenet palasivat kiittäen ja ylistäen Jumalaa kaikesta, minkä olivat kuulleet ja nähneet sen mukaan, kuin heille oli puhuttu. Hiljaiset kadut, taakse jo jäänyt on syksyn lohduttomuus. Muistojen virtaa, lapsuuden sadut, sanoma joulun on uusi.
tahtoisin päästä paimenten mukaan, unohtaa kiireen ja melun rasittavan. Aamu kun koitti, tiesikö kukaan, tuo ensi joulu sai muuttaa historiaan. Joulu on taas, riemuitkaan, lapsi on meille tänä syönä syntynyt. Tulkoon taivaan kansaille maan, pääsken vangit vankiloistaan. Uskon siemen, nouskoon pintaan, olkoon rauha. Ikuisen joulun, jos tahdot löytää, sydämes avaan ja kohtaat vapahtajan. Et löydä kultaa, et juhlapöytää, löydät vain seimen ja joulun rauhaa kaikille. Kun seurakunta viettää joulujuhlaa, niin seurakunta viettää silloin vapahtajan syntymäjuhlaa. Me haluamme mennä siihen ytimeen ja puhua siitä, mistä joulussa on itse asiassa kyse. Entisaikaan helluntailiikkeessä ja vähän muissakin uskon suunnissa oli seurakunnilla vähän erilaisempia nimiä kuin on tänään. Oli paljon Saalem-seurakuntia ja Eelimiä ja Betanioita ja Smyrna-seurakuntia ja Philadelphia-seurakuntia. Nyt ne ovat jotenkin nämä nimet kadonneet, mutta tätä kokousta kun kuuntelee, niin ehdottaisin myöskin yhtä nimeä. Se voisi olla vaikka Bethlehem-seurakunta. Jonkun mielestä se voisi kuulostaa vähän liian jouluiselta, mutta eikö juuri siitä ihmiset yhdistä Betlehemin Jeesukseen, kun he tietävät, että Jeesus syntyi Betlehemissä, vaikka he eivät ehkä paljon muuta tietäisikään. Betlehem on kaupunki, jonka nimi kertoo sen syntyhistoriasta jotain. Miksi Betlehemiä sanotaan Betlehemiksi? Kun me kuuntelemme sanan Betlehem, se kuulostaa Betlehem. Kun ruotsalainen kuuntelee sanan Betlehem, hän kuulee siellä kodin, koska hem tarkoittaa kotia. Ja kun juutalainen hebrean kielen taitoinen kuuntelee sanan Betlehem, niin hän kuulee sieltä kaksi sanaa. Hän kuulee leivän talo,
koska Betlehem tarkoittaa leivän taloa. Se on kaupungin nimi, leivän talo. Tuon Betlehemin lisäksi käytettiin myöskin varanimeä sen yhteydessä, niin kuin Miika profeetta myöskin käyttää ja mainitaan sana Betlehem Efrata. Ja koska Efrata-nimi tarkoittaa hedelmällisyyttä, niin voidaan ajatella näin, että tuo maaperä oli niin hedelmällinen, että siellä viljeltiin ohraa ja vehnää, eli viljaa, ja siitä viljasta tehtiin leipää. Ja sen tähden tämä kylä sai nimeksi leivän talo. Siellä ihmisen ei tarvinnut kokea nälkää. Betlehem oli myöskin kuninkaan kaupunki. Kun Joosef ja Maria lähtivät verolle pantavaksi, he joutuivat menemään Betlehemiin, koska he olivat Daavidin huonetta ja sukua. No mitä se kertoo? Se kertoo siitä, että Daavid oli Betlehemistä. Betlehem oli Daavidin, Israelin suurimman kuninkaan kotikaupunki. Ja Betlehem oli myöskin paikka, jossa Daavid sai kuninkaallisen voitelunsa. Häntä ei vain asetettu kuninkaan virkaan, hän sai kuninkaallisen voitelun siihen virkaan. Ja kun enkeli ilmestyi paimenille, niin hän tiesi Betlehemin historian ja hän osasi sanoa, että Jeesus löytyy Daavidin kaupungista. Betlehemillä on suuri merkittävä historia. Ja kun katselemme sen historiaa vielä kauemmaksi, niin huomaamme, että siellä on aivan sellainen love story, rakkauskertomus, jossa Boas-niminen mies löytää Ruutin. Boas on juutalainen sukulunastaja ja Ruut on pakana tähkänpoimija. Ja missä he löytävät toisensa? Siellä hedelmällisellä maaperällä, jota Betlehem edusti, siellä ohran leikkuun aikaan he kapaavat toisensa. Ja se on osa historiaa, jossa pakana Ruut suku lunastetaan Jumalan sukuun. Ja sillä on oma merkitys myöskin Uuden liiton sanomassa. Mutta ennen kaikkea Betlehem on Jeesuksen syntymäkaupunki. Betlehemissä tapahtuu jotain sellaista, mitä maailman historia ei ole koskaan nähnyt eikä kokenut ennen eikä jälkeen. Tapahtuu neitseestä syntyminen, inkarnaatio, lihaksi tuleminen, jossa Jumala syntyy pojaksi. Hän on samalla täysin Jumala, hän on samalla täysin ihminen. Mitään vastaavaa ei ole koskaan ollut ihmiskunnan historiassa. Ja se tapahtuu siellä Betlehemissä. Kun olen miettinyt tätä sanaa Betlehem, olen ajatellut, että Betlehem on hengellinen seurakunta. Sen koordinaatit ja osoitteet selkeästi viittaa siihen ja näin, että Raamattu osoittaa meille juuri näin, että Betlehem on seurakunta ja se voisi olla tämäkin seurakunta nimeltään Betlehem. Nimittäin Betlehem tarkoittaa leivän taloa. Ja tämän leivän talon osoite on muuten Patruunantie 1, 62800 Vimpeli. Se muuten löytyy täältä se Betlehem. Leivän talo, jollaisena Jumalan seurakunta on tässä ajassa. Joku voi miettiä sitä, että hei, mitäs tämä leipä tarkoittaa siinä talossa? No leipä tarkoittaa sitä, mitä Jeesus sanoi. Hän sanoi näin, minä olen elämän leipä, sillä Jumalan leipä on se, joka tulee alas taivaasta. Hän sanoo näin, että minä olen se elävä leipä, joka on tullut alas taivaasta. Jos joku syö tätä leipää, hän elää iankaikkisesti. Tämä on se paikka, jossa me syödään leipää, me nautitaan siitä. Meillä on yhteys elämän Herran kanssa ja me julistamme sitä, että Jeesus elää. Ja me olemme saaneet tulla osalliseksi iankaikkisesta elämästä. Me olemme tämän päivän Betlehem. Jeesus on leipä,
ja seurakunta on Jeesuksen talo. Se on leivän talo. Tässä maailmassa ei, ja tässä yhteiskunnassa ei ole mitään vastaavaa. Ei ole yhteiskunta, ei ole eduskunta, on vain seurakunta, joka on, jolle Jeesus on elämän leipä ja joka perustaa olemuksensa sanan eli Jumalan leivän varaan. Vain seurakunta tässä maailmassa julistaa, ei kukaan muu, ei yhteiskunta, ei eduskunta, ei mikään muu. Vain seurakunta julistaa, että Jeesus on Herra. Vain seurakunta tässä maailmassa. Teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja, joka on Kristus Herra Daavidin kaupungissa. Ja tätähän me julistamme. Jeesus on meidän Herramme. Betlehem oli paikka, jossa tapahtui yliluonnollinen syntymä. Ja kun me ajattelemme meidän elämäämme ja sitä, kuinka me tänään olemme seurakunnassa, mitä meidän elämässämme tapahtui, me sanomme, me tulimme uskoon. Me uudesti synnyimme. Me olemme kokeneet syntymisen. Ja se syntyminen oli yliluonnollinen. Se oli ylhäältä Jeesuksen sanojen mukaan ja se oli Jumalasta. Emme itse synnyttäneet itseämme Jumalan valtakuntaa, vaan Jumala sen teki meidän elämässämme. Me olemme oikeassa paikassa, kun olemme Betlehemissä. Me olemme leivän talossa. Täällä koetaan näitä yliluonnollisia syntymiä, kun tullaan Jumalan valtakuntaan osaksi. Ja täällä me saamme myöskin kokea sitä, kuinka Jumala vanhurskauttaa meidät. Julistaa syyttömäksi. Täällä on onnellista väkeä, jonka ei tarvitse kantaa taakkoja, vaan voi astua juhlaan, koska Jeesus on tehnyt kaikki meidän edestämme. Betlehemistä tulee Boas ja Ruut. Ja he sanovat, me rakastuimme toisiimme. Me perustimme perheen. Meistä tuli yksi liha rakkaudesta toisiimme. Boas ja Ruut edustavat kaikkia maailman kansoja. Boas edustaa juutalaisia ja Ruut edustaa meitä pakana kansoja. Ja kun me kohtasimme Kristuksen, niin ei ole enää mitään väliseinää. Me olemme yhtä. Hän vanhurskauttaa Ruutin samalla tavalla kuin Boaksen. Ja meillä on tämä Boas seurakunnassa leivän talossa. Hänen nimensä on Jeesus. Hän on vanhurskauttanut meidät. Hän on meidän sukulunastajamme. Hän on omalla verellänsä lunastanut meidät rakkaudesta itsellensä ikuisiksi ajoiksi. Me voimme sanoa niin kuin Ruut Boasta, että hän Jeesus on meidän ylkämme, joka rakastaa meitä. Betlehemin historia on selkeästi seurakunnan historia. Ei kukaan eikä mikään tässä maailmassa voi ottaa seurakunnan paikkaa, koska seurakunta itse asiassa on Kristuksessa. Me olemme niin lähellä häntä. Olemme syntyneet, uudesti syntyneet. Siksi tämä sanoma Betlehemistä ja nämä laulut voi kuulostaa niin kovin läheiseltä. Mehän kuulumme sinne. Me olemme Betlehem. Tänään joulukuun 15. päivä on heimon nimipäivä. Muistatko, mitä Raamattu sanoo Jumalan kansasta? Se sanoo näin, että me olemme pyhä heimo. Me olemme pyhä heimo. Me olemme omaisuuskansa. Joku omistaa meidät. Me olemme kuninkaallinen papisto. Me olemme pappiskansaa. Ja jos sinä tutkit pappiskansan ruokalistaa, niin sinä huomaat, että me olemme kaikki leipäpappeja. Koska vanhan liiton papit söivät leipää, he söivät näkyleipää. Se näkyleipä, joka oli siellä temppelissä ilmestysmajassa, Jumalan läsnäolossa,
Siellä se oli ja sieltä se tuotiin pappien ruokalautaselle ja he saivat hyvällä sydämellä syödä sitä ilmestysmajan Jumalan edessä ollutta näkyleipää. Leipä on pappien ruokaa. Me olemme näitä uuden liiton leipäpappeja ihan sanan varsinaisessa mielessä ja merkityksessä. Kun Paavali kirjoittaa Efeson seurakunnalle, hän sanoo, siellä hän rukoilee ja toivoo, että seurakunta omistaisi viisauden ja ilmestyksen hengen hänen tuntemisessaan. Omistaisi syödessään Jumalan sanaa, voisi kokea, että tämä on tuotu ilmestysmajasta Jumalan edestä. Tähän pyhä henki on henkäyttänyt elämänsä, ja kun me syömme pappeina, se maistuu niin tosi hyvältä, että tahtoo saada lisää. Ja kun Jumalan sana alkaa maistumaan sinun mielessäsi ja kehossasi, olemuksessa, niin minä voin sanoa sen. Pyhä henki on ollut tekemässä sitä sinulle eläväksi. Vain pyhä henki. Jeesus sanoi hengestä, että hän ottaa minun omastani ja jakaa teille. Betlehem-seurakunta on paikka, jossa pyhä henki jakaa Jumalan sanaa seurakunnalle. Ja me olemme siellä tänään, juuri nyt tässä. Ja kun pyhä henki jakaa leipää, se on aina tuoretta. Se on aina tuoretta. Siellä ei päivämäärät ole niin kuin jotenkin vanhoja ja eräpäivät mennyt. Kun profeetaalinen henki vaikuttaa sanan kautta, se on tässä ja nyt. Ja se on elävää, ja se on tuoretta, ja se on maistuvaista. Ja Paavali sanoo muuten siellä, että hän, Jumala on antanut meille henkensä, siis pyhän hengen, että me tietäisimme, mitä Jumala on meille lahjoittanut. Jumalan seurakunnan ruokailuhetket ovat yliluonnollista vaikutusta. Ei ihmisviisauden, ei koulutuksen, ei ihmisjärjen aikaan saamaa ruokailuhetkiä, vaan kun pyhä henki avaa sanan, siinä on aivan toisenlainen tuntu. Ja saakoon pyhä henki täällä jakaa meille sanaa väkevästi. Jumalan henki tarjoaa meille tätä taivaan mannaa. Syö sitä. Se on sinun parhaaksi. Mutta niin kuin muistimme Betlehemin historiasta, siellä oli nuori mies, joka sai voitelunsa Betlehemissä. Voitelun kuninkaalliseen tehtävään. Kun me katsomme Uuden liiton seurakuntaa, Uuden liiton Betlehemiä, siellä voidellaan. Siellä voidellaan kuninkaallisella, papillisella ja profetaalisella voitelulla. Me olemme paikassa, jossa Jumalan öljysarvi on meidän yllämme. Ja meillä on ihana oikeus täyttyä Jumalan hengessä, koska Betlehem leivän talo on se, missä tämä Jumalan öljy virtaa. Minä hain tuolta yhden kirjan, minkä otin mukaani. Leena, tuotko sen tänne? Tässä on alkanut tulemaan siihen ikään, jos alkaa unohtamaan jo asioita ja tavaroita. Mutta aikoinaan Tapio Nousiainen kirjoitti tällaisen kirjan kuin Leipää ja suolaa. Minä olin joskus, nyt kun katselen tätä kuvaa, niin tulee mieleen, minä olin joskus ajatellut, että tässä on niin kuin sen vanhan kansan näkyleipää. Leipä, joka tulee ylhäällä taivaasta. Ennen katseltiin talon pirteissä, kun leipä oli siellä katon rajassa. Se oli niin kuin hyvä esikuva siitä, että mistä Jumalan leipä tulee, se tulee sieltä ylhäältä. Tämä Tapio Nousiainen kirjoitti sellaisen psalmiksi, hän kutsuu näitä, kuin elämän leipä. Ja tässä hän näkee ihan selvästi, että jopa helluntalaiset syövät elämän leipää. Ja hän on pienen katkelman varannut meille ihan siitä, miten hän näkee ja kokee, kun helluntalaiset taittavat Jumalan leipää seurakunnissaan. Ja kuunnelkaapa tämä, mitä hän kirjoittaa. Sitaatti. Sinut viskattiin tuoksuvana ja valkoisena hiivaleipänä helluntaalaisten rivitalon ruokasalin suurelle pöydälle.
Voi sitä sorinaa, kielillä puhumista ja halleluja-huutoja, kun kaikki ryntäsivät leikkaamaan itselleen pehmeätä ja uunituoretta leipää. Tuntui niin tutulta. Aikoinaan me asuimme Karviassa ja Karviassa oli sellainen kuin Karvian leipomo. Ja he leipoivat siellä tällaista heluntalaisten leipää, hiivaleipää, valkoista leipää. Ja välillä sieltä se sanottiin kakoksi, Karvian kakko, satakuntalainen kakko, hiiva, vaalea hiivaleipä. Ja välillä sieltä leipomosta tuli sellainen aivan mahtava tuoksu, sieltä kaukaa tuli sinne tielle asti, kun siitä käveli, tuli sellainen leivän ihana, tuoreen leivän tuoksu. Se oli jotain aivan ihmeellistä ja ihanaa. Ja minä ajattelin näin, että kun Jumalan seurakunnan keskellä, Jumalan pyhä henki tekee sanan eläväksi, niin samankaltainen tuoksu lähtee täältä. Se ei pysy täällä. Se menee tuonne kauaksi, tuolta kun ihmiset menevät ohi, ne haistavat. Ja helluntalaisilla on taas leivänjako hetki, siellä syödään tuoretta leipää ja heidän tulee nälkä. Raamatussa on kyllä sellainen kertomuskin, jossa eräs henkilö meni lainaamaan leipää eräästä kodista. Ja siellä oli mies, joka ei millään halunnut lähteä sängystä, lämpimästä sängystä, ja hakemaan leipää sille vierailevalle, joka oli siellä oven takana. Minä toivon, että se ei ole koskaan kyse Jumalan seurakunnasta, että kun maailman ihmiset alkavat kolkuttamaan meillä ovella ja heillä on nälkeä, haluavat, että antakaa meille sitä leipää, mitä teillä on, niin me sanomme sieltä, että en minä nyt jaksa lähteä, minä olen täällä lämpimissä, että en minä lähde nyt sinulle sitä antamaan. Minä toivon, että kun me tiedostamme, että ihmisillä on nälkä ja jano ja kaipaus, että me olemme juuri niitä, jotka vievät sitä leipää. Jeesus sanoi, antakaa te heidän syödä. Meillä on annettavana jotain, mitä tämä maailma janoaa ja kaipaa. Kun me olemme seurakunnassa Jumalan Betlehemissä, niin meillä on joskus sellaisia hetkiä täällä leivän talossa, että me murramme leipää. Me murramme leipää. Raamatussa on kertomus, kun Jaakob, yksi Israelin patriarkoista, kulki vaikean jakson omassa elämässään. Hänen rakas vaimonsa Raakel oli raskaana, ja tämä synnytys ei nyt ollut mitenkään outo asia vanhan liiton aikana, mutta nyt kävi niin, että Raakelin kohdalla se tuli ylivoimaiseksi asiaksi. Synnytystuskat ja kivut olivat suuret. Hän kyllä synnytti uutta elämään Benjaminin viimeisen lapsensa, mutta lopulta Raakel kuoli siihen synnytykseen. Ja Raakel haudattiin sinne Efratan tien varteen, eli Betlehemiin. Ja mitä tekee Jaakob rakkaan vaimonsa kohdalla, joka oli hänen sydänvaimonsa? Suuri rakkautensa, hän pystyttää patsaan sinne vaimonsa muistoksi, että ei unohdeta sitä, mitä oli tapahtunut. Kun me tulemme leivän taloon ja me murramme täällä leipää, meiltä itse Herra Jeesus on muistuttanut, että hän on kuollut meidän edestämme. Meitä on muistutettu aivan kuin se Jaakobin pystyttämä patsas siellä Efratan ja Betlehemin luona. Meitä on muistutettu siitä, että joku on käynyt synnytystuskia ja kipuja meidän tähdemme. Joku on kuollut, että uusi elämä tulisi ja syntyisi. Ja on syntynyt. Me tiedämme, hän on noussut ylös kuolleista, mutta meistä on maksettu sellainen hinta. Ja Jeesus sanoi näin, että jos nisunjyvä ei kuole, niin se jää yksin, mutta jos se kuolee, se tuottaa paljon hedelmää. On monesti sanottu näin, että Jeesus syntyi tänne kuollakseen. Hän tuli antamaan sen nisunjyvän, jotta tulisi paljon hedelmää. Ja Jeesus eräänä päivänä sanoi velille, hän sanoi, kun hän otti leivän, hän sanoi, tämä on minun ruumiini,
joka teidän edestänne annettu. Leipä on osa seurakunnan identiteettiä. Me olemme leivän talo. Me murramme leipää. Me muistutamme siitä, miksi me voimme tänään viettää Jeesuksen syntymäjuhlaa. Vain seurakunta tekee sen tässä maailmassa. Ei kukaan muu. Vain seurakunta murtaa leipää ja muistaa Jeesusta, hänen kuolemaansa ja Jumalan kiitos myöskin hänen ylösnousemustansa. Aivan lopuksi Miikan kirjasta luen sieltä tuon merkittävän profetaalisen sanan. Mutta sinä, Betlehem Efrata, joka olet vähäinen olemaan Juudan sukujen joukossa, sinusta minulle tulee se, joka on oleva hallitsija Israelissa, jonka alkuperä on muinaisuudesta, iankaikkisesta ajoista. Miika puhuu hallitsijasta, jolla ei ole alkua edes. On vain yksi hallitsija, jolla ei ole alkua, ja hän on Jumala itse. Mutta kun hän puhuu tässä Betlehemille, niin läheisesti, mutta sinä Betlehem Efrata. Hän puhuu tässä myöskin seurakunnalle. Ja minä niin kuin tulkitsen näitä sanoja, että älä katso vain sitä, että olet vähäinen tai vähälukuinen. Muista, että kaikista suurin on sinun keskelläsi. Filadelfian seurakunnalle Jeesus sanoi, hän näin, että tosin on sinun voimasi vähäinen, mutta sinä olet ottanut vaarin minun sanastasi. Ja tälle seurakunnalle Jeesus sanoi, katso, minä olen avannut sinun eteesi oven, eikä kukaan voi sitä sulkea. Missä oli seurakunnan voima? Se oli Jumalassa. Kukaan ei voinut sulkea sitä pienen, vähäpätöisen seurakunnan eteen avattua ovea, koska Herra oli sen avannut ja Herra oli tämän seurakunnan keskellä. Katso, minä olen avannut sinun eteesi oven. On kaksi sanaa, jolla mä olen miettinyt, on tuo Efrata. Joku ajattelee, että sanotko sinä Efrata vai Efrata? Ja mietin, että tässä on joku mielenkiintoinen tämä yhdistelmä. Efrata tarkoittaa hedelmällisyyttä ja Efrata tarkoittaa, että aukene. Muistatte, kun Jeesus sanoi sen erässä tilanteessa, että aukene. Ja siellä aukeni korvat. Paavali sanoi näin. Minulle on avautunut ovi suureen ja hedelmälliseen työhön. Ja vastustajan palle. Minulle on avautunut. Herra on sanonut Efrata. Ja sen seuraus on ollut Efrata, hedelmällinen työ. Ja me haluamme kuulla Herramme äänen. Efrata-sanasta käydään Efrataan, Betlehemiin. Ja jokainen meistä tietysti rukoilemme sitä, että me olisimme sitä. Me olisimme se Efrata. Me olisimme sellainen hedelmällinen maa. Tai niin kuin Jeesus sanoi, hyvä maa, hyvä maa. Sellaiseksi meidät kutsuttiin. Oikein väkevää joulun aikaa, Jumalan seurakunta. Herra on meidän kanssamme ja hyvää joulua kaikille. Aamen. Me rukoilemme tässä hetkin, kiitämme Herraa hänen hyvyydestä, hänen rakkaudesta. Me lähestymme syntymäjuhlaa. Nyt jokainen voi olla iloinen ja onnellinen ja ottaa osaa siihen. Kristuksessa me voimme. Meillä on osallisuus siihen leipään. Kristuksen työn tähden. Me iloitsemme siitä, että hän on meidän Herramme ja vapahtajamme. Ja minä rukoilen tänään sitä, että jokaisen meidän kohdalla me voimme kokea, että tämä joulun tuleva joulun aika on jotain niin ihanaa ja ihmeellistä. Sitä yhteyttä, mitä me voimme kokea Herramme kanssa. Ja olkoon väkevä Jumalan hedelmällinen, siunauksellinen aika sinun elämäsi ylle. Sinut on kutsuttu olemaan Betlehemissä, leivän talossa. Ja sinä saat syödä ja sinä saat nauttia Herrasi läsnäolosta.
lihasta. Hän antakoon sinulle ilmestyksen kautta näkyleipää ja niin, että sinä koet, että sinä aivan vahvistut sen kautta ja sinun sydämesi entistä väkevämmin ylistää sitä siitä ihanasta etuoikeudesta, että sinä saat olla Jeesuksen oma. Ja haluan rukoilla, että tämä seurakunta saisi olla väkevä Jumalan leivän talo, josta tuoksuu väkevä tuoksu tuonne maailmaan, ja he kokevat, että hekin tarvitsevat sitä, mitä Jumala armossaan on meille antanut. Taivaallinen Isä, me kiitämme tästä jouluhetkestä. Herra, sinä olet seurakunnan Herra. Kiitos, että me olemme sinulle rakkaita. Sinä olet kaiken tehnyt meidän edestämme. Isä, kiitos siitä, että joulu on tullut jo meidän elämäämme. Kuka jonkun kohdalla vuosikymmeniä sitten, jonkun kohdalla ehkä muutamia kuukausia, vuosia sitten, mutta Herra, me kiitämme siitä, että sinä olet syntynyt tuo elämä meidän sydämiimme. Ja Herra, kiitos siitä, että me saamme nauttia tästä yhteydestä. Ja kiitän, että Pyhä Henki jakaa tänä päivänä sanaa. Ja me saamme ravita itseämme, kokea, että kaikki joulun herkut on meidän edessämme. Ja saamme aivan kuin pitoa pöydässä syödä, kun Jumalan Henki avaa meille sanaa. Ja me saamme kokea Jeesuksen läsnäoloa. Haluamme rukoilla jokaisen seurakuntalaisen puolesta, oli hän nuori tai vanhempi, jotka tähän leivän taloon kuuluvat. Isä, kiitos siitä, että jokainen heistä voi kohottaa katseensa ylöspäin. Jokainen heistä voi riemuita tästä yhteydestä, että Jeesus on minun vapahtaja, Jeesus on minun Herrani. Isä, me haluamme tänään siunata tässä toinen toisiamme. Me kiitämme, Herra, sinua, että meillä on joulun sanoma. Me kiitämme, että sinä tulit tähän pimeään, synkkään maailmaan ja annoit meille tulevaisuuden ja toivon. Herra, jos jollakin on tänään murheellinen mieli, jos joku tänään sairastaa, jos joku kokee yksinäisyyttä ja on allapäin, Herra, kiitos siitä, että sinä itse hoidat hänet, sinä itse olet lähellä ja autat, ja kiitos siitä, että sinä vahvistat meitä kaikkia. Isä, me kiitämme tästä juhlahetkestä, me kiitämme siitä, että me saamme jatkaa joulun juhlaa ja saamme katsella luottavaisesti eteenpäin, tiedostain ja tietäen, että sinä, Herra, saavut pian. Jeesus, kiitos kaikesta hyvästä. Sinä annoit meille maailman parhaimman joululahjan, kun sinä annoit itsesi meille, Jeesus. Ja siitä me haluamme tänään kiittää sinun nimessäsi. Amen. Jo laulavat lumia tuli, jo heläjä hohtava maa. Se ikuisen sävelen kuuli, se tervehti vapahtajaa. Soi huurteessa helinä huilun, niin kirkas on tähtinen yö. Hän kulkenut on niin hauraana, haavoittuvana, nyt uneksi hän vuotellaan. Hän luojamme elävä sana, ei tietänsä aavistakaan. Soi huurteessa helinä huilun, niin kirkas on tähtinen yö. Kirkas on tähti.
kirkas on tähtinen yö. Hän kulkenut on yli kuilun, maa taivaalle kättä nyt lyö. Shalom, ihmisten.